No niin. Tervetuloa takaisin studioon pienen suvantovaiheen jälkeen. Täällä on vaihtunut nyt poro lähti hiukan laitumelle, niin studioon on saatu hoju äskeisestä ottelusta. Hyvää iltaa. Hei vaan. Ja eli ensimmäinen ottelu Valhalla Vikingsin ja Piparipartion välillä päättyy vielä Vikingsin 2-1 voittoon. Ja sitten seuraavassa ottelussa tässä meillä kohtaisi Teinimutantti Niljakkeet ja Karmageddon, eli P-lohkon ottelulla me jatketaan. Katsotaan, onko tuolla oikea toi. Joo, noin, eli katsotaan hiukan, ketä siellä pelailee tästä nyt ensin, eli Karma... Mun lukee, että 3 XP Moffisella on poissa. Onko mä poissa vielä vai? Kyllä mulla ainakin... Ei kun etto. Niin, siinä katsotaan 20 sekkaa viivet. Terve! Tervetuloa. Analysoimaan teidän kanssa. Sieltä saatiin vielä kapteeni Wurpmeister saatiin vielä studioon. Eli tässä nyt näkyy ruudussa nämä joukkueiden kokoonpanot, eli siellä Karmageddonissa pelaa Krahit ja P-pakki ja Anymose, ja sitten taas Teinimutantti Niljakkeet Intersee, Nervous, Ox ja Tauno. Tauno pelasi Kaapoks. Ja sitten jos katsotaan tuolta Team RSin puolelta, niin lähtökohtaisesti Karmageddon on tällä hetkellä turnauksen kovimmaksi rankattu joukkue, ja sitten Teinimutantti Niljakkeet on toiseksi kovin, että siellä on hyvin pieni erotus noissa RSI:ssä tiimien välillä, eli nyt on tämmöinen lähtökohtaisesti B-lohkon kärkikamppailu olisi kyseessä. Viime kaudella näistä pelaajista mukana oli Krahit, Nervo ja Anymose, eli tässä on nyt puolet uusia, puolet vanhoja. Krahit viime kauden pistepörssin kakkonen, Nervo viime kauden Vatiklaanin kantava vaiva, ja Anymose, missäs Moose pelasi viime kauden? Se pelasi meillä. Niin, eli vammaistuessa. Joo, niin. Niinpä onkin, sehän lukeekin tuossa vieressä. Hyvä minä. Eli viime kaudella Nervolla oli aika synkkä taival, Krahit sitten taas pääsi finaaleihin asti ja Moosekin pääsi playoffeihin, mutta ei siellä sitten yltänyt kauhean korkealle. Sitten näistä uusista äijistä, niin Intersee on siinä ihan Krahitin kannassa lähtökohtaisesti SPIssä, eli pitäisi olla aika tasaväkisiä he molemmat pelaajina, mutta sitten täältä löytyy selkeästi tämmöinen kovempi kärkikaksikko nyt tuolta Teinimutantti Niljakkeelta, Intersee, Nervo, molemmat ykköskorin pelaajia. Ja sitten sieltä löytyy Kapox tuolta bottikorista, kun sitten taas Karmageddonilla on 2 keskikoriäijää, mutta joukkue pelaaminen nämä pitkälti ratkaisee, mutta lähtökohtaisesti Krahit on jo ottelun kovin pelaaja ja Kapox sitten heikoin. Onko täällä vielä jotain muuta jännää? Eli tässä nyt voi katsoa tämän A-lohkon päivittyneen tilanteen heti ensimmäisen ottelun jälkeen, eli siellä yllättäen Valhalla Vikings voitollaan nousi kärkeen, kun muut ei ole yhtään pelannut, ja Piparipartiokin tuolla yhdellä erävoitolla nousi sinne kakkoseksi. Eli tällä lailla nämä päivittyy sitten aina pelien jälkeen meille nämä. Pitää nyt nauttia tästä sijoituksesta hetken aikaa. Joo, olette kuitenkin playoff-raja yläpuolella nyt sitten. Joo. Ei kai siinä. Voisin tuosta hypätäisi tuonne Game Capturen puolelle ja polkastaa servu käyntiin. Mitä sä ajattelette, miten ottelussa käy? Jaa. Interseen kanssa pelattiin eilen vähän aikaa muistaakseni, ja silloin oli vähän vielä epäselvää kamera-asetuksista. Mä en tiedä, kuin vinksalainen nyt on tämän ottelun alussa, mutta... Karmageddoni ehkä voittaisi 2-1. Jaha, Karmageddonin lähdet kääntämään. Mites Wurppe? Karmageddon. 3-0. Ai vedät vähän kotipaikun, kun vanha tiimikaveri siellä painaa. Niillä on korkein SPI RSI, mikä se on. RSI. Se kertoo kaiken. Se kertoo kaiken, totta. No edellisessä ottelussa kertoo kaiken kyllä, että Piparipartio oli. Kyllä palkinnot jakaa jo. Voitais mennä tästä suoraan finaaliin nyt sit. Joo, 3 XP SPI-turnaus. Joo, yksi parhaista. Katsotaan, kun saadaan ne joukkueet tuolta vielä Estradille, niin päästään tämä toinenkin ottelu pelaamaan. Ja tosiaan korkkaavat nyt sitten B-lohkon nämä 2 joukkuetta. B-lohko on kulma kova. Joo. Jaipa. Paha tässä kohtaa kautta sanoa yhtään mitään ennen kuin joukkueilla on pelejä alla. Et ei sitä tiedä. Tänäänkin kentän huonoin pelaaja ekassa pelissä oli Panda, joka on kuitenkin lähtökohtaisesti viime kaudella oli finaalissa. Niin tässä voi eikö sillä ollut korkein SPI? Ainakin oma joukkueensa korkein. En ole varmaan oli kokonaisuudessa. Oli aika pehmeä poika tänään, että siellä on ilmeisesti vieläkin näistä... paineita, ei saisi julkaista noita SP-indeksejä jollenkaan. Pitää kabinettina. No mieti, kuinka paljon sitten olisi tullut huutelua, että mä ja Poro ollaan samassa tiimissä. Mm. No joo.
Toisaalta emme tiedä mistä SPK:sta. On se käyty läpi jossain stream. Tuolta te veikkaatte Carmageddonilla nyt molemmat voittoa. Jep. Kyllä, helppo ja kiva. No mä nyt en mä tiedä haluuks kumpikaan joukkue, että mä veikkaan heidän voittoa. Se ei ole vielä ollut kauhean hyvä merkki, niin ehkä mä sovitaan, että mä veikkaan 2-1, mutta mä en kerro kummalle. Sattuuko? Sattuu vähän juhliin, jos jompikumpi voittaa 2-1. Miten? Niin aina voi juhliin. Kurkataan tuolta. Hetkinen. Eiku joo, ei mitään. Striimi näytti mulla ensin, että olisi ollut 360 toi tota noin, laatu, mutta on se sentään. Ei sentä. Joo, se oli vaan. Kyllä parempi. Ne kummas joku edes Nervous, onks pelas? Nervo pelaa tuolla teinimutantti niljäkkeissä. Kyllä sit Carmageddon voi. Teinimutantti niljäkkeissä, koko joukko on täällä kanavallakin jo, mutta täällä vielä odotellaan Carmageddonia astuvaksi aski hetken aikaa. Ja sillä väliin voidaan katsella, täällä on lehterit ihan piukas. Yleisö on saapunut paikalle runsain mittoja ja ilmassa on suuren urheilujuhlan tuntua. Ja nyt kello löi tasan. Niin. Ovakkohan noin sitten jossain lämpäri. Lämmittelyottelussa vielä. Ketäs siellä nyt? Ehkä ne pelaa Carmageddon. Niin se voi olla. Se voi olla, että ovat erehtyneet lajista. Katsotaas tuolta. Joo, joku voi katsoa, että onko se pelissä tuolta Steam-friendien kautta. Ketä siellä piti olla? Krahit on pelissä. No niin. Main menuus kaiken lisäksi. Kehtaakin. Siellä se vaan lällättelee. Täällä on 31 katsojaa, ihan tuli perseellä jo katsomaan striimiä poikia. Toisaalta ehkä sit hyvää kannattaa odottaa sen verran. Mä luulen, että siellä ollaan kakkalla. Vielä varaa. Peepakin tuli onneksi. Vähän kuin tämmöisiä tsekkoslovakialaisia pelaajia, niin tuli hänet lausumisohjeet hänen nimensä. Sovitaan, että hän on vaikka Pepe. Ai sä ymmärtänyt lausumisohjeet? Ei, mä osaa suomea itse ollenkaan. Mites tota Vurpe, millaiset lähtöasetelmat tänään me kohdataan kentällä vielä tossa 20-30? No ihan hyvä, että se on joukkueen reenit mennyt. Varmaan voittoa. Varmaan voittoa. Kerran ollaan pelattu silloin kuukausi sitten. No. Lähetään takki auki ja voitetaan. Niin. Mä olen kumminkin tutustunut sun ja Poron tohon pelaamiseen jonkun verran. Osataan lukea sitä. Toisaalta Rakettiliigaliigan historia aika, niin me ollaan pelattu vastakkain 7 erää ja sä oot voittanut niistä yhden. Aika paljon. No, esimerkiksi. Eipä no, siinä. Ottelu on valmis alkamaan. Joo, nyt saatiin joukkue tänne estradille ja katsotaan ketä sinne ensimmäiseen aloitukseen nyt sitten lopulta lähtee. Sieltä Krahit Nervo hyppii taaksepäin, eli Moose Kaapoks ottaa aloituksen interseviä välittömästi pallon sinne. Oh, backflip Krahit aloitti. Ai, ei lupaa hyvä. Ja interse, no. Moose ajeltu. 8 vai 7 sekuntia ehditään pelaamaan ennen kuin ensimmäinen tulppu nähtiin. Onko tässä nyt Carmageddon joukkueen? Carmageddon joukkueen pelien tämmönen. Tää on harjoiteltu. Pelin merkki. Pepe lähtee nostamaan palloa sieltä. Itse se hyvä blokki, mutta Krahit kuitenkin ehtii tämän torjuu, pistää pallon yli keskialue. Kapoksi Nervo double commit siihen palloon. Moose lähtee palloa kulmasta, nousee seinälle. Kapoksi ei osu palloon. Moose ei pääse Nervosta ohi keskialueen, mutta Krahit kuitenkin jatkaa pallon päätyy. Interse tulee vastaan. Ensimmäistä kertaa ollaan täällä teini, mutta Tiniliakkeiden puolustus päädyssä ja Moose on sivaltaa heti. Tuleekin pitkä purku toiseen päähän ja ristipuuhun. Ja Interse löysää laukaus yllättää siellä. Poro tuli saunasta. Kyllä. Raikkaana. Täällähän on ruuhkaa kopissa. Siellä Pepe on ihan solmussa maalissa. Ja joo, Interse kostaa kaikki tulput nyt tältä ekalta minuutilta. Kyllä. Paitsi et muistaakseni Moose kyllä ajeltiin ensimmäisenä. No. Teipä se 1-0. Ei ole vielä tämä aikaa ottelu kerennyt kuin alle minuutin vanhentua ja ensimmäinen maali on nähty. Kapoks lähtee. Nyt on koko Carmageddonin joukkue väärään puoleen palloa. Miksi kukaan tuo? Kukaan ei tule Kapoksiin auttamaan. No. Nervo hakee parkkiruudun sit puolustus tai hyökkäysalueen keskeltä ja hänet ajella.
Poro liittyi peliin hetkellisesti, mutta poistui kuitenkin kentältä takaisin selostamoon. Ilmeisesti oli sen verran ahdasta tää kopin puolella, että päätti käydä kentältä ottaa vähän vauhtia. Mahtui. Joinas uudestaan peliin. tällä kertaa vaan selostamon puolella. Joo, ei se. Eikö mä ensin kävelin väärästä ovesta, mä yritin mennä kentälle. Koutsi huusi sieltä. Nyt. Se on tää 3XP-kenttä on niin, se on niin iso, että se on. Nyt siellä punneret on siellä tolpan juuressa. Krahit lopulta käy pallon laittaa maali. Siinä Moose ja Nervo näyttävät molemmat parastaa siellä maali edessä. Niin ihan tässä uusinnassa näy kunnolla. Ja Krahit painoo pallon häkkiin. First things first. Millaiset veikkaukset täällä on heitetty? Täällä on heitetty Karmagedonilla 3-0 ja 2-1. Ja sit mä sanoin sen takia, että koska jos mä veikkaan jompakumpaa joukkueet, niin se hävii, niin mä sanoin, että jompikumpi voittaa 2-1. Tässä on nyt olemassa mahdollisuus, että peli päättyy tasaan. No mä otan sit tota mutantin. Lehde koittaa nyt veikata jonkun voitonkin täältä. Joo. Tai veikata oikein. Feikata oikein, joo. No mä otan sit mutantin 4-2-1, jos oli kerran vapaana vielä. Mutantin 4-2-1 kuulostaa ihan joltain Suomi 24 profiililta. No. Ota se vaan. Ei tiedä vaikka oiski. Ei tiedä vaikka oiski, voi olla että kentälläkin tällä hetkellä. Peli on kuitenkin tasa yhdessä 3 minuuttia erää vielä jäljellä. Puoli ja toisin on menty, laukaukset on tällä hetkellä tasan 4-4. Torjunnat tuonne Karmageddonille. No itse asiassa nyt meni tasan nekin. Peli aika paljon tommosia pidempiä purkuja, pidempiä palloja nähdään nyt paljon mitä verrattuna viime pelissä oli. Kumpikin joukkue vähän kyllä ehkä hakee peliä vielä, teitä nyt mitään niinku joukkueen pelaamisen riemukulku on toistaiseksi ollut. Krahi päättyy nostamaan hyökkäystä, pallo kuitenkin pysäytetään siihen keskipipon tuntumaan, Inter se heittää pallon omaan kulmaan, ottaa boostin, saako vielä pallo, ei varmaan pääse tuohon, sieltä tulee Krahi taustalta hyvin, mutta pistää luokattoman laukauksen, Nervo saa pompautettua pallon keskialueen tuntumaan, siellä tulee Moose vastaan, Moose heittää palloa kulmaan, Inter se pistää pallon takaisin sinne kulman kautta kohti keskialuetta, Krahi kuitenkin pistää hyvä syötä siihen maaliin, nyt Pepe lentää, oi viime hetkellä, Kapoks pompauttaa pallon hiukan, eikä tule. Joo. Nyt 1-1. Ei, Kapoksilla loppuu kädet jo ennen keskialuetta, siinä Krahit lähtee toiseen suuntaan, vie pallon kulmaa väkkiisin, ottaa sitä boostin kyytiin, pistää hyvän roiku siihen maalin eteen, mutta Inter se lukee tämän hyvin ja vie pallon kohti keskialuetta, Pepe tulee vasta, lentää reippaasti ohi, Krahit tulee toisesta aallosta, heittää pallon kulmaa, siellä on nyt Pepe valmiina, mutta Krahit ajellaan tilanteessa ja Nervo purkaa pallon keskikenttään ja Pepe on jälleen pallossa keskikentällä, nyt tapellaan siitä, että kuka lähtee mihinkin päin, Nervo lopulta pallon saa siellä omassa puolustuspäässä, ei pääse senkaan kuitenkaan etenemään, Krahit tulee taustalta, heittää pallon kulmaan. Kapoks purkaa pallon keskialueelle. Nyt ollaan todella pitkään oltu täällä teinimutanttiniljakkeiden päädyssä. Sieltä ei päästä mihinkään. Inter se ottaa kolmannen torjuntansa erässä. Pistää hyvä passi siihen Nervolle. Pääseekö Nervo? Ei. Loppu boosti just ennen kuin hyppäs. Joo. Ja jotenkin vähän huono kosketus. Vielä hyvä syöttö Mooselta, mutta nyt oli päässyt hyökkäys vähän purkautumaan. Siellä oli varmaan omat ilman boostia ja sillä reissulla vielä matkalla. Kapoks pistää hyvää purkua, Krahit ei voi kääntyä tuohon, muuta tulee tulppu. Moose kuitenkin saa blokattua tämän. Moose, mitä teet? On vetää omaa maalia kohti, Nervo vielä pallon kulmaa. Nyt on Kapoksilla hyvä paikka vetää, pistää hyvän pompun sinne maalia kohti. Krahit viime hetkellä torjuu. Moose vielä heittää Krahit sinne oman maalin sisälle. Nyt Moose pääsee vastahyökkäykseen, heittää pallon ristikulmaan. Inter se pyyhkii miehen pois maailmankartalta. Kapoks ottaa pallon kyytiin, lähtee toiseen suuntaan. Hyvää syöttöä tulee. Triple King, mutta ei riitä. Ei riitä, ei saanut nostettua ihan tarpeeksi. Pepe pistää hyvää päätypalloa ja loistavaa syöttö Krahitille. Krahit ei vaan luottanut, että kaveri saisi toista kosketusta ja sijoittuu väärin. Nervo pistää pallon yli keskialueen. Krahit pomppii miettii nyt, että ottaisiko vai eikö jota. Ottaa lopulta. Miehen ei ole boostia, niin ei oikein pääse pallon kanssa mihinkään. Pepe pistää palloa keskikenttään. Inter se tulee vastaan. Pistää poikki kentän syötön. Nervo ei tuohon uskalla lähteä. Moose pistää keskialueen kautta hyökkäys päätyyn. Nervolta pitkä purku. Viimeiset 10 sekkaa käy. Nähdäänkö jälleen jatkoaika. Ui, Inter se yrittää vielä asialle jotain tehdä, mutta ei onnistu. Pepe katselee palloa siellä nurkassa ja... Aika tasasta, siis ei oo niinku edes sellainen painetta kummassakaan päässä. Ei, 8-5 on laukaukset on tonne Karmageddonin suuntaan, mutta aika puoli ja toisin tässä on menty. Pisin yhtäjaksoinen hyökkäys oli kyllä tonne teinimutatti niille, kenen päätyy, mutta ei siitä... Pepe yrittää! 11 sekkaa ehtii jatkoaika vanhentua. Siitä aika ensin. Pehmeä. Onko Pepe vai onko se Pele? Jaa! Vaihdetaan servua. Tosiaan. Onko sä taas tehnyt sinne US Eastin? Okei. No en oo kyllä tehnyt, mutta vaihdetaan vaan. Ei kyllä tässä spektatessa huomannut, mutta ehkä se sitten kentällä näyttäytyy eri tavalla.
joka tapauksessa tää erä nyt 2-1 karma. Karma is a bitch Geddonille. Europe oli asetuksissa, kyllä. Kyllä. Sieltä lähtee uusi servu pyörimään ja oli kyllä aika tasasta oli peli. Tuossa viimeisessä maalissa niin Inter se jotenkin sijoittautui vähän väärin siellä maalilla. Hän oli lähes sinne kulmaan päin ja joutui pakittaa takas maalille ja sitten ei enää ehtinyt ennen tuota Pepe siirtoa blokkaamaan sitä hyökkäystä, niin nyt kävi näin. Ihan komea maalin pisti kyllä. Ei ole mitään kovin pitkiä jatkoaikoja vielä tässä turnauksessa nähty, että siinä oli olisiko minuutin jatkoaika ollut siinä pipariviikinkin kamppailussa. Ja tässä oli nyt sitten 11 sekkaa. Pipariviikinki. No niin, sit mennään. Tuli tonne vitsiin viesti, että tarvitsis noin nimet tosta alareunasta saada ilmeisesti pois. Pois? Joo. Se on huomattavasti helpompi ainakin omasta mielestä seurata kokoonpanoja niiden kanssa, mut jos ne pois halutaan, niin kyllä ne pois saadaan, mistä snapista. Sanotaan, että se oli yhden ihmisen mielipide, ei kukaan kyllä kompanu, mutta ei sanonut kyllä vastaan. No, katsotaan, jos meikäläinen häviää kartalta, niin sit täytyy laittaa takaisin. Ei, joo. Kyllä tänne nyt näinkin pystyy. Palloa painetaan uudestaan sinne, teinimutatti niljakkeiden päätyy, Kapoks menee pallosta ohi, Krahit siirtää pallon ohi, sit takaa tolpan juuresta, Pepe tulee toisella puolella vastaan, heittää palloa maalille, Interissä kuitenkin tulee hyvin vastaan, Pepe on seinällä blokkaamassa palloa, ei saa kuitenkaan aikaiseksi lasta eikä paskaa, Muosa tulee puolikentäkaudella vastaan, pistää pallon siihen pomppimaan keskiviivan tuntumaan, Kapoks ottaa helpon torjunnan, lähtee nostamaan hyökkäystä, Muosa vie karkin lavasta, Interse nousee kuitenkin tähän, nyt tui! Oho, siinä melkein meni omiin Krahitin kautta, oli aika lähellä. No, siinä oli Kapoksilla ihan hyvä ajatus ohjata, mutta oli vähän huono kosketus. Krahit jälleen käy tolpassa. Kapoks yrittää purkaa, mutta Pepe pitää hyvin hyökkäystä elossa, nostaa sieltä kulmasta ja pallo siihen maalille, nyt siellä on Krahit nousee lentoon, mutta ei pääse palloon. Muosa tulee taustalta, saa huonon kosketuksen palloon, Kapoks ei kuitenkaan pääse väliin. Muosa edelleen pitää hyökkäystä elossa, nyt tulee sieltä intercooleri ja heittää ristikulmaa, mutta sieltä tulee Pepe vastaan. Pallo pomppii keskikentässä, Kapoks, kun siihen ehtii, kyllä, mutta Krahit pääsee blokkaamaan, pallo jää edelleen sinne, ettei niin otti niille, kenen päätyy. Tulee vaikea lento Interselle, mutta hän saa pallon, Pepe tulee vastaan, heittää pallon katon kautta vastustajan pääpuolelle. Ja hyvä jatko, mutta tolppaan menee. Interse ei saa koskettua palloa. Nyt on Krahitil tyhjä maali. Ja kolmannen kerran, kun pääsee tyhjiin laittamaan, niin kyllä jo osuukin. Ja 1-0. Nyt on kyllä hankala saada tuosta seinän kautta tuosta tolpasta välillä päästä tarpeeksi nopeasti ennen kuin siellä vastustaja riparissa. Aina viittelee aina hirveät ongelmat, kun se kamera kääntyy ympäri. Ja se on paha, jos on lähellä sitä seinää itse valmiiksi, se kamera pyörähtää kerran siitä pää yli. Ikävästi. Jotenkin viime erä oli mun mielestä jotenkin vähän niin tapahtumarikkaampi. Tässä on pidemmät välit nyt pallon ja pelaajien välillä. Samalla Moose ottaa todella hyvän torjunnan sieltä. Interse yrittää hyökkäystä pitää elossa, mutta Pepe tulee vastaan pian pallon väkisi yli puolen kentä. Kapoks tulee kuitenkin blokkaamaan. Moose saa hyvin pysäytettyä tämän hyökkäyksen. Nyt ohi! Kapoks hyvin rullaa siitä Krahitin yli pallon, mutta ei saa sitä maalille asti. Mooselle yrittää viedä palloa sieltä omasta päädystä pois. Interse tulee taustalta, heittää pallon päätyseinä. Kapoks ei saa maalia kohti pistettyä palloa. Kukas siihen seuraavana löytyisi Interse. Nyt siellä ollaan pyöritty tuo vasemmas Karmageddonin vasemmas kulmassa aika pitkään. Nyt tulee hyvä syöttö luukulle. Ei, Nervo ei ihan ehdi. Tulee niin kovaa siihen luukulle pallo. Interse pitää hyökkäystä elossa. Pompauttaa Moosen yli. Pompauttaa Nervoa päin. Miettii sieltä kääntyykö. Joo, ei vähän pääse kuulumaan. Vähän väpätti, häntä väpätti hiukan siihen malliin. Häntä väpätti. Taas meni eläinten. Osaa lukea tätä eläinten elekkiä. Joo, oi kun hyvin pomputellaan siellä Karmageddonin maali edessä nyt pallo, mutta ei, vaikka ei löydy edes poroa lainatakseni kissojen tai koirien kanssa lauvoja tilanteeseen. Kapoks pysäyttää pallon keskiviivassa, Moosa vie se kuitenkin väki sinne hyökkäys päätyy, pistää hyvin kulman kautta maalille palloa, mutta Interselä käy sen sieltä päätyseinältä hakemassa pois. Krahit lähtee seinältä viemään uudestaan syöttöä. Tuleeko luukulle asti? Ei tule sinne. Kapoks Nervo double commit, mutta siitä ei vielä tapahdu mitään kauheuksia. Pepe pääsee laukomaan, mutta ei onnistu kohti maalia laittaa palloa. Käy Kapoksi turhautumiseensa purkamassa sieltä maali edestä. Tuodaan pallo kohti Karmageddonin maalia. Saadaanko se sinne loput? Interseltä hyvä syöttö, Nervo! Ei! Myöhästyy hiukan. Siinä olisi ollut loistava syöttö.
kuitenkaan tässä ei nyt oikein... Aika puoli ja toisin on menty tää erä. Oi, oi nyt on paha tilanne! Oi, miten se lähti tohon suuntaan? Ja oi Moose! Moose on nyt todellinen epäonen soturi siellä oman maalin edessä. Kahdesti on nyt tommosia vähän hutiloituja toucheja ottanut. Itse pistää vielä syöty ja Nirvo tolppaan laittaa pallo. Tää on aika noiduttu tää Carmageddonin maali. Kyllä siellä on laukauksia nyt 5 kappaletta, joten ei nimutantti niljäkkeellä, mutta ei uppo, niin ei uppo. Inter saa purettua pallon siihen keskivivaan, Pepe tulee vastaan. Inter kuitenkin väkisi vie pallon loppuun asti ja Moose pakittaa siellä, pakittaa osu palloa siitä huolimatta. Nyt sieltä tulee jälleen double committi Capox Nervo. Heillä on nyt sama suuntanumero jatkuvasti näissä tilanteissa. Nervo ottaa kuitenkin alakertaan palatessa Grahitin pois siitä, niin hyökkäys tyrehtyy vähän koko vastustajalta. Inter se, oi hyvä siirto siitä pakin ohi, mutta ei mene maali. Grahit on siellä purkaa pallon seinälle, lähtee itse nostamaan hyökkäystä. Ottaako Nervon nyt vuorostaan pois sitä? Ei, jarruttelee vähän. Noissa tilanteissa pistää laittaa, täytyy laittaa pakki maksamaan hintaa siitä, että menee edellä. Capox pistää hyvän purun siihen keskiviivaan. Inter se ei aivan siihen pääse ja heti soi. Ei soikkaa! Siellä on Nervo mies paikalla. Nyt oli melkoinen kärppä Nervo kyllä, että otti tuon vajan kiinni. Päättyykö tosiaan 1-0 nyt tämä erä aika vahvasti, joka siltä näyttää. Capox vielä kerran vie palloa seinälle, koittaa syöttää omille, pistää siihen Inter... Ei, ottaa itse double touchia, pistää pallo lattiaan ja 1-0 kääntyy Carmageddonille tämäkin erä. Carmageddon vienyt nyt 2 ensimmäistä erää yhteismaaliin 3-1. Aika paljon tuli kyllä laukauksia kohti Carmageddoninkin maaliin, mutta on niitä torjuntoja näköjään siellä 4. No, se on teinimutantti niljakkeethan vei tosiaan laukaukset nyt tässä erässä, mutta siellä oli sitten laukausten laatu puoli ja toisin, niin ei ollut aina ihan priimaa kamaa. Joo, chatin puolella jutellaan lähinnä kaikesta muusta paitsi tästä otteesta. Ahaa, tästä tärkeet siellä on. Poimittavaa, no siellä on myös pyydetty, että pistetilannetta vilautetaan kesken matsin välillä. Niin kuin etu maale. Näkee, kuka koskee pallo. Oho, mä oon näköjään painamat reikä. Toi, niin, no tuolla lähinnä. Suola lentää. Suola lentää. Suola tuulettimeen niin sanotusti. Ei perkele, taas oli tänne. Hei, me pois sieltä. Poro, kyllä meillä on peli tänään vielä. Olisiko laittaa semmoset hirvivaaramerkit tänne? Eli varmaan valjaat laittaa poroa. Että se suitset. Poro aitaa sinne. Vetää rekki vetää kentälle koko ajan. Tottunut painaa tää helvetin auto. Oletko se jäänyt viime kaudesta Nervon reppuselkään vielä, että se vetää aina sen mukana kentälle? Jäänyt myöreihinkin. Joo. Kantovaljaat unohtunut irrottaa. Ihan ymmärrettävä suitset jäänyt sinne. No, viimeisen erään kuitenkin nyt on vielä teinimutantti Niljakkeella pieni kasvojen palautuksen mahdollisuus tässä, että jokainen erävoitto on kuitenkin todella nyt tärkeä. Nyt 2-0 nyt. On 2-0 Carmageddonille, että jokainen erä on tärkeä, varsinkin mitä pidemmän kausi etenee, niin nousee ihan arvoa arvamattomaan, että kannattaa taistella aina viimeiseen asti. Ottaa pari partiosta katsoa malli, ottaa sen varmaan yhden. Niin, ottaa sen heti alkuun, niin ei harmita sitä. Joo, pääsi heti toiseksi. Jep, siinä Nervolla oli hyvä syöttö, mutta Capox ei enää ehtinyt siihen, tuli liian kova. Capox painaa palloa sieltä vastustajan puolelle. Inter se heittää vähän mielenkiintoisen puolittaisen backpassin. Käy kuitenkin itse hakemassa hyvin vielä pallon. Nervo menee siihen aivan ylärimaalle, mutta Pepe ottaa pikkuu koppiin sieltä ylärimaan kautta. Siitä ei Capox pääse jatkotilanteessa. Nyt hyvä syöttö, Nervo Capox. Oi. Aika pitkään pomppi tosi inhottavasti siinä ylös ja alas. Koko joukkue. Inter se tosta Nervolle, Nervo siitä Capoxille ja ei tuossa two passes break any defense tässä vaiheessa. Capoxin ilme näkyy siellä maalarissa. Joo, se on. Tuo oli Capoxin. Nevalle ohjeen. Oliko se ohje? Kyllä. Kuka milläkin pelaa? Niin. Se oli niin sanottu joystick. Tämä on nyt sit ensimmäistä kertaa peli kääntynyt teinimutotti niljakkeiden johdoksi. Eikö se ole ehe ekas eräs johtanut? Sovitaan, ettei johtanut. Ja nyt katsotaan nyt sit, miten Carmageddon pystyy tappiotilanteessa pelaamaan. Et löytyykö sieltä taistelutahtoa tämmöisestä syvästä suosta nousemiseen kuin 1-0 jo taulussa vai? Oi ku hyvä feikki! Nervo siellä feikkailee. Hyvä feikki oli. Todella inhottava maskin pelaamista. Joo, Pepe oli hereillä kuitenkin tilanteessa. Nervo pistää backflipillä tosta
pallon kohti keskialueen. Inter yrittää seinän kautta päästä karkuun sieltä omasta puolustuspäästä, mutta Pepe tulee vastaan, Moosa tulee jatkamaan, pallo kimpoaa sinne, ettei nimutatti niille kenen maalille, mutta Nervo saa sen kuitenkin purettua keskikenttää, Krahit tulee vastaan, heittää pallon kulmaa, mitä se nyt tapahtuu, Inter sen pistää seinälle, lähtee itse perään, riittääkö boosti vielä tehdä jotain taikatemppuja, ei riitä, Pepe yrittää heittää ristikulman palloa, Kapo pistää sen kuitenkin keskiviivan tuntumaan, jatkaa vielä itse päätyyn. Eikä saa oikein valmista, hyvin kuitenkin pitää palloa siellä väkisin vastustajan kulmassa, double commit. Ikinen teinimutatti niille, kenen double commit on tähän mennessä ollut niin, että Nervo on toinen osapuoli. Se ei nyt välttämättä tarkoita, että ne on ollut kaikki hänen vikansa, mutta aina sama mies. Niin, tietty korrelaatio, että siinä on se positiivinen vetäinen. Niin. Eitä varmaan, mutta pää epäilti. Se voi olla joko, että muut ei puhu. Oi joo, tuo sekä! Moi on se kelaa sieltä Nervo ja kenen toi Inter sen molemmat pojies samalla kun tulee alakerta. Molemmat paaliin. Joo, ei varmasti hyökkäys jatku tuon jälkeen. Loistava taktiikka. Henkilökohtaisesti ainakin heti hiukan tuntuu pieni sykähdyksiä, kun näkee tommosia tuon kaltaisia tulppuesityksiä. Pepe pistää palloa kulmaan, kulmasta sen ottaa Nervo, double commit Intersen kanssa, huom huom. Moose pysäyttää pallon kulmaan, Interse lähtee seinältä hakemaan palloa, pistää hyvä syötö siihen keskustaan, Nervo ei kuitenkaan siihen ehdi, on vähän liian hidas syöttö. Kapox lähtee keskiviivasta kelaamaan kohti palloa, Krahitin kanssa siitä 50-50, pallo menee seinälle, Moose ohi pallosta, Nervo lähtee sieltä nostamaan, ei kulmasta pomppaa nyt vetosektorille, kuitenkin Interse. Oi, aika pehmeä kosketus. Hetkone, toppikorimainen laukaus lähti Interseltä siellä kohti sivuseinää. Kapox Krahit kohtavat pallon kanssa seinällä. Nervo pistää kuitenkin pallon puolen kenttä, Pepe tulee vastaan, heittää pallon sinne seinälle. No, saa vielä pistettyä hiukan keskelle sitä, mutta ei, Nervo on siinä ensimmäisenä. Krahit, aika epätyypillistä. Toppikorimainen. Joo, sieltä toppikorimainen ilmalentoharjoitus. Pallo jää sen keskikenttään pomppimaan, Nervo kuitenkin vie se päätyseinä. Saako jatkettua itse saa, ja nyt! Yläsaastane. Nyt nousee sieltä. Tämä ei toistaiseksi ottelussa lähinnä tällaisiin tuplakommitteihin osallistunut pelaaja, niin kuitenkin hienosti vie itse pallo siitä. Blokkaa keskikentässä, painaa yläsaastaan ja däppävä pyöveli on irti. Joo, se on varmaan heti kun saat olla ihan yksin kommittaa, niin joo, siellä helpompi nyt, toimii. Siellä on laukaukset teinimutattiin iljakkeelle 6-0. Siellä on Moose ja Krahit molemmat kiikareilla vielä. Ja Nervo, painaako toisen maali? Kyllä, painaa. Intersen syötästä Nervo pistää toisen häkiotteluun. Sillä tässä nyt jotenkin joku paineet lähti niskasta, kun joo, ei enää voida voittaa koko sarjaa. Koko sarjaa. Koko sarjaa, mielessä on jo puolella. Enää yli. Kausi on paketissa. Suolaa sun tuuletti. Suolaa kyllä jälkeen. Voi rennosti pelata nää loppuun. Kahden erän perusteen voi sanoa, että ei tuu sarjaa voittamaan, niin voi pelata rennosti. Nervo sieltä. Meillä olisin tää puolen väli kauden jälkeen viime kauden Vatiklaanissa, kun lähti paineet. Niin joo. Tää on pieneen uusi ennätys. Kyllä. Vielä jos Nervo tähän hattutempu painaa, niin olisi komia. Siellä on nyt vähän pienessä kriisissä Carmageddonin joukko, että he ei ole saanut nyt oikein mitään. Heillä on yksi laukaus tällä hetkellä, Krahit edelleen kiikareilla. Se olisi aikamoinen shokkiuutinen, jos Krahit jäisi tässä erässä myös kiikareille. Mies on kuitenkin viime kauden pistepörssin kakkonen. Shokki paljastui suorasta. Shokki paljon. Katso kuvat. No, pitäisikö se tottaa? Oi, Intersen loistava syöttö, Kapox, pistä maali, please. Eikä pistä. Nice. Eikä nice pistä. Pepe pääsee vielä, no eipä pääse. Siitä vielä Intersen kerran laukoo Moose. Ottaa yhden kaunistelevan tilastomerkin. Oi, se olisi mennyt siinä vielä. Ja oliko nyt tosiaan niin, että Krahit? Toppikorin pelaaja. Viime kauden nolla, finaalisti. Plus nolla. On nolla. Kyllä se näin on. Ei sitä muuta summaa tuu. Laukaukset, se on myös tärkeä antaa tilaa. Laukaukset 9-1 tonne teinimutantin iljakkeelle tässä viimeisessä erässä. Ja järjetön pommitus. Kääntyisi aivan täysin. Vähän hampaaton esitys. Joo. Aika jännästi kääntyi tosiaan peliin. Luonnotonta. Jos olisi pitänyt ennen ottelu peikata, että käykö näin, että Moose yltää pisteissä Krahidin yläpuolelle jossain kohtaa, niin en nyt olisi ehkä ihan ensimmäisenä sitä ollut arvoamassa. Et, ei muuta kuin suolaa tuulettimeen. Mutta se ottelu oli nyt siinä ja se kääntyi Carmageddonille kuitenkin eri 2-1, kun he ne kaksi ensimmäistä siinä vei. Seuraava ottelu alkaa tuossa 7 minuutin kuluttua ja siinä kohtaa. Raketti ja rimakauhu ja isänmaan vitsit. Joku on postannut tuon aikataulun tuonne chattiin. Oho. Naureskelin sitä, että siellä noin kaikki lohkopeet muuttuu kans näin.
Hymiöiks niinku koko aika. Aivan. Joo, mitäs siitä sanoo kaiken maailman tilastot? Ai niin hei, ei oo vielä muistettu käydä joukkueiden mietteitä kysymässä ollenkaan. Et pitäisikö käydä tuolta, kumpi valitaan? Krahit on yksinään joukkueensa kanavalla, niin ei nyt mennä sinne. Joo, elämeen lyömään sitä. Ei mennä sinne. Siellä mennään. On joukkue jo hylännyt jo, niin mennään tonne teini, mutta otti niille, kenen kanavalla vaan käymään. Voidaan nyt kyselee meidän no niin. Joo vai. Terve teinimutantin iljakkeet. Mites ensimmäinen kaksi erää tukkaan pahasti ja viimeinen erää ihan järkyttävä yli? Ei näin nyt niin pahasti mennyt tukkaan. Sieltä tota jatkoaika tappio oli tiukka. Et on paremminkin pelattu rankis, niin kuin Justehi tuonne Twitchiin sanoo, mutta saatiin se yksi voitto sentään. Lerdel meni varmaan mikrofoni. Joo, meikäläinen tossa nojasin taaksepäin, niin irtos kuulokkeet. Jäi vähän tarina kesken. Mutta hyvä vastaus oli. Mitäs tätä Nervo? Siellä oli aika vahvaa tuommoista double-kommittausta. Useita kertoja. Syytätkö itseäsi vai joukkueen kavereita tästä? En mä koskaan muita viittis syyttää. Poliittinen vastaus. Tota, mitäs nyt... No, kieltämättä. Me huomattiin tossa, että siinä oli ilmeisesti viime kaudelta jäänyt vähän kantovaljaisia poro vielä kiinni, kun repisit sen kaksi kertaa kentällekin tossa. Mut se meni vaan vihollisjoukkueen eka kerran. No eikö se, siihen, eikö se niille ne maalit ole ennenkin tehnyt? No, ja mä olin todennut, että kannattaa pelata voittavassa tiimissä. Oi. Aivan, ai. Suola osui tuulettimen jälleen. Mitäs tästä nyt sitten eteenpäin? Yhden erävoiton punner sitten, mutta miten nyt sitten jatkatte niin, että ne pelit näyttäisi enemmän tuolta viimeiseltä erältä kuin kahdelta ensimmäiseltä? Me tullaan rektaamaan kaikki. Matti Klaani. Tervetuloa kerhoon. Mä just meinasin sanoa, että vähän vähemmän innokkaasti mennään niihin palloihin, mutta kapokselta tuli, että mennään rektaamaan kaikki. Menkää autoihin. Se on ihan kummipäin vaan. Kapokskin pääsi maalintekoon tässä ottelussa. Olit kuitenkin lähtökohtaisesti muistaakseni alhaisimmalla SPI:llä lähit tähän peliin. Kerrotko tästä jotain? No, se oli tämmönen niin sanottu kusetus. Se maali vai se sun SPI? Sekin. Joo, hyvä. Saatiin selvyys siihenkin. Mun pistetään striimi nyt hetkeksi aika katkohoitoon tästä ja seuraava ottelu alkaa pienen hetken kuluttua. Morjens.